Kuka sanoo, milloin itkeä, milloin nauraa? Kylvää kyyneliä välittämättä seurauksista. Kaikki ajallaan sanotaan muistamatta, että itku, elämän nauru, merkitsi jokaisen jo syntymässä. Ja meille annettiin kyyneleet, iloomme, surumme, tuskaamme, joka sydäntämme kalvaa. Ei jätetä niitä käyttämättä, vaan annetaan niiden vuotaa, sillä ne kruunaavat ilomme, puhdistavat sielumme, ja Jumala on saava kiitoksensa meidän kyynelissä. Pienessä lapsessa meille annettiin Jumalan täydellisyys kyynärässä, ihmisen mitassa, puhtaana, satuttamattomana, valmiina heijastamaan hänen kunniansa. Ja kaltaisekseen, joksi voi kasvaa vain pienenemällä, nöyrtymällä, antamalla elämänsä avaimet käteen, joka kaiken loi. Ja muistoissani minä kuljen lapsuuteni maisemaan. Ylistystä saulaa kuorolintujen. Pilvet taivaan liitä yllä merien. Saukan poikanen käy yksin mättällen. Huojukaisla kuvaa virran tyvenen. Ojan varsi nostaa hennon keltarentukan. Taivaan sini kantaa tiiran kirkuvan. Mutta lintu tekee pesän räystäsen. Punatulkku palaa metsän kätkyen. Katso lintuja on sana Herran Jeesuksen. Niityn kukkasessa näet rakkauden. Ihmetteitäs luoja kaikkialla näen. Ylistäen eteen kasvojesi jään. Ja minä kasvoin, niin kuin rantaniitty, pajupensaita. Ja oksille, joita siellä oli, minä ripustin kanteleeni, sillä lapsuuteni laulu oli kuollut. Pitkä matka käynyt lyhyeksi, korkea matalaksi, suuret unelmat pienemmiksi. Olin nukahtanut aikuisuuden uneen tietämättä, milloin se tapahtui. Pyhäkoulussa minulle oli sanottu, että
Jumala on rakkaus. Opiskeluvuosien opettajat siitä tuskin muistuttivat. Muistan, miten joskus surussani selasin mustakantisen lehtiä, kuin etsien sieltä vastauksia. Luulen löytäväni lapsuuteni Jumalan. Ja minä sain huomata, ettei Jumala hylkää epäilijää, joka etsii. Löytää vastauksia, tietämättä, että ne ovat vastauksia. Epäilee omia, epäilee toisten löytämiä vastauksia. Ja Jumala antoi minun epäillä, hapuilla, kompuroida, että huomaisin. Tällaisestakin pidetään huoli. Tällaisestakin pidetään huoli. Muistan, miten opiskeluvuosina nauroimme olevamme kuin tyhjiin puserrettuja ketsuppipurkkeja. Tenttikiireet näes. Enkä minä silloin tiennyt, että paljon olisi vielä tyhjennettävää, että tulisi tyhjää. Monesti ehtisi aurinko nousta, kuu laskea. Montaa myrskyä, haaksirikkoja, pimeitä, pelottavia öitä. Valvomista silloin, kun toiset nukkuvat. Ja silloin minä huusin Herraa niin kuin hukkuva huutaa kaukana olevaa auttajaa. Niin kuin lapsi äitiä, jonka tietää kuulan ojenkin takaa. Minä huusin suruni äänettömänä hiljaisuuteen. Voinut en sanoista saada lohtua tuskaani suureen. Tuskaani maahan painavaan, musertavaan. Luulin, ei mua kuule ihminen, Jumalakaan. Ja minä odotin yksinäisessä asunnossani, että joku tulisi minun tyköni. Ja odotin uskaltamatta tehdä elettäkään näyttääkseni toisille tarvitsevan heitä. Ja minun oveni pysyi suljettuna. Ja kurkistaessani salaa ikkunasta huomasin naapurini varjon häipyvän pitsisen päiväverhon taakse. Vetäydyimme molemmat huoneittemme perälle kuin peläten tulleemme nähdyiksi. Miksi meillä on niin vähän teitä? Liian vähän toistemme todellisuuteen. Meille kuulutettiin. Valmistakaa tie, raivatkaa esteet, sytyttäkää kynttilöitä, että ei hämärtyisi polku, ei katoaisi päämäärä, jota kohti ollaan kulkemassa. Ei joutuisi hukkaan lähimmäinen, puoliso, lapsi. Ei joutuisi hukkaan hän, jota palvellessa saa palveltavakseen ihmisen. Olen maailman
merkit uskovaisen usein salassa niin on, että kristityksi tunnistaa on täysin mahdoton. Puuttuu ilo, puuttuu rauha, lähimmäisen rakkaus. Esimerkki Jeesuksenhan oli toisten palvelus. Näänty ihmiskunta huokaa, vuotaa tuskan kyyneleet, joka lähellä on päivää uudeksi, kun kaiken teet. Maailmamme tarvitsee sua, Herra Jeesus, mestari. Toivon annat yhä riidan yli rauhan rakennat. Miten minä vihaankaan noita televisio-pyykinpulverimainoksia. Puhuvat kuin pilkaten meidän tehtävästä. Enkö minä tiedä, mikä on parasta perheelleni? Enkö osaa pestä pois likatahrat omieni hartioilta, silittää olemattomiin huolien rypyt? Ja kuitenkin, kenellä meistä ei olisi ongelmia? Sotkeutuneita pyykkejä, kuivuneita tahroja. Ja me pelkäämme. Lymyämme hämärään päästämättä valonsädettä huoneisiimme. Kellariemme luukut pysyvät suljettuina. Home tuhoaa säälimättä. Hävittää koskettaessaan arvokkaan ja kauniin. Vai olisiko se parempi, jos kasvoni olisi tehty teräksestä? Tämä paperin hauraus näyttää, että olen elänyt. Mustat renkaat silmieni ympärillä kertovat sanoittakin omaa tarinansa. Pienen tytön sileä poski on saanut vastaanottaa monet tuulet ja tuiverukset. Sillä minulla on ollut niin monenlaisia päiviä. Ihania, valoisia, aurinkoisia, pimeitä, kylmiä, pelottavia. Ja minun oli kuljettava ne kaikki. Kaikki. Kymmenen, 20, 30 vuotta. Herätyskello 7. Musta kahvi, työvaatteet unisen pehmeälle iholle. Miksi tämä maailma on niin kova? Kuin kivi,
kuin graniitti, johon ihmisen jälki ei ole piirtynyt. Ja yhä kovemmaksi me sitä taomme, omalla välinpitämättömyydellä, suvaitsemattomuudella, omilla varmoilla mielipiteillä, joissa ei ole sijaa toisenlaisille ajatuksille, toisenlaisille ihmisille. Ja kylmien, kovien